Miten pääsen käyttämään Scratchia? Mene ensiksi selaimella osoitteeseen scratch.mit.edu. Jos sinulla on tunnus, valitse sign in. Jos sinulla ei ole tunnusta, valitse join scratch. Valitaan tunnus ja salasana valitaan tämän jälkeen maa ja valitaan syntymäaika. Ja tässä tarkastellaan ainoastaan sitä, että käyttäjä olisi yli 13 vuotta. Voimme tietysti käyttää tässä ihan mitä vaan. Ja lopuksi annamme tässä ää, sähköposti sähköpostiosoitteen. Aloitamme menemällä tähän Create-kohtaan. Mikä sitten on Scratch ihan yksinkertaisimmillaan? Voisimme oikeastaan verrata sitä sarjakuvaan, sarjakuvalehteen. Ja jos sarjakuvalehti olisi tässä ja siinä olisi hahmo, niin sitä hahmoa, jonka kuvake on tässä, sitä ohjataan näillä eri laatikoilla, näillä eri komennoilla. Jos meillä siis on tässä taustakuva ja hahmo sen päällä, yksi tai useampi, niin sitä hahmoa voidaan liikutella ja voimme kääntää sitä, sitä hahmoa tässä kuvalla. Tietyn määrän tai esimerkiksi liikkua, liikkua johonkin satunnaiseen paikkaan. Eli yksinkertaisimmillaan Scratch toimii kuten virtuaalinen liikkuva sarjakuva-lehti.